Moikka kaikki! Ulkona on vielä valossa! Vittu, kesä tulee! Hehehe. Black Mörchan! Moikka! Moikka! Moikka kaikki! Moikka! Moikka! Tähän. Siinähän ne on luistimet valaamina ja oottamassa kesän. Kesän! No vittu! Mitä vittua, kivikö siltä tipahti? Kivikö siltä tipahti, kun mikä tämä on? Vittu, onko se prulla sinun naksu? Kato. Naksu oli kengessä. Oletko sinä sinne piilottanut naksu? Voi pruuna, kun olet naksun piilottanut kengen. Kahvit rykäsit tän tuosta ja... Sitten lähtee jumpalle tuossa ja siellähän on Suomelle ihan hyviä vahvistuksia tuossa MM-kissoa. No Parkkovihan sitä tulloo ainakin. Parkkovi tulloo. Tuomo Ruutu. Ristolainen Komarovi. Jussi Jokinen. Aikohis, jos saisi vielä raskimmin. Sitten olisi aika hyvää tilanne jo. Katsottapas töllötintä. Mä töllötin on tämmönen paikallis. Tämmönen vitun lehti, missä on kaikki. Näitä on näitä. Nyt näitä on lehissä vitusti näitä. Helvetin vaalimainoksia. Siinä on tuo Kati Oomani. Mutta ihan hyvän näköinen maturenainen. Mä Ooma. Kati on. Kyllähän sitä tota. Kyllähän sitä tota niin. Kyllä, kyllä. Kylläpä kyllä. Expo kevät messut. Iisalmen jäähallilla 17.5. Noora Karma. Satu Tuomista. Siinäkin olisi ihan... Ihan näpsäkkä pimpaloora tuo. Satu, no kyllä se Noorakki sinä menisi. Mitäs? Mikäs vitun karvanuoma tämä on? Kasmir. Iisalmen liikuntahallilla perjantaina 15.5. kello 21. Ai, että Kasmir. Keskiviikko iltaa täältä. Miksi ei ole tullut pariin päivää videota? Olen pahoillani, että ei ole tullut. Mutta nytten mennään suihkuun. Olen pahoillani, etten voi kuvata tuonne alas, koska muuten minun pippeli näkyy ja... Pippeli näkyy ja tuota... Siitä nousis mylläkkä. Potun muna näkyy videolla. No mikäs kaveri se tiellä on? Hyvä. Bruno, menepäs pois nyt. Tassut kastuu. Tuommoinen tuli tuossa mieleen, mihinkä minäkin on tässä niinku törmännyt. Sinä aikana kun näitä videoita on tehty, niin se on just tuo mustasukkaisuus. Tänne niin kun kävi yksi katsoja tuossa pihassa naispuolinen ja tota, se sitten halusi kuvia ottaa ja minä sitten tuonne Potun Facebookiin laitoin se kuva ja tota, oistohan se siltä piti, kun tota, siinä ei sitten mies ole oikein ollut tyytyväinen siihen juttuun, että tota, se on sitä suuttunut, kun se ei ole sanonut, että se on tuossa pihassa käynyt. Niin. Kuvaa piti poistaa sitten. Mutta sitten on yksi toinen katsoja, joka on katsonut videoita ja naispuolinen sekki, niin tota, sillä on sitten semmonen homma, että se ei sua katsoa edes minun videoita. Niin siinä täytyy sanoa, niin siinä on niinku masterlevelillä. Mustasukkaisuus on jo masterlevelillä. Siinä on prestige saavutettu jo siinä, että tota... Miettikää nyt vittu, ei sua katsoa videoita. Niin se sanoo se nainen, että se katsoo niitä sitten muualla töissä, lenkillä, missä kävikki sitten kaapassa, niin siinä katsoo sitten matkalla tai jossain muualla, mutta kotona ei pysty kahtomaan, kun siitä tullaan tappelu. Jos se katsoo kotona saa minun videota, niin
Se on jo sairasta, minusta se on jo sairasta semmonen, että kontrolloija, siinä niinku kontrolloijan toista ihan miten halutta. Eikö me nyt kuitenkin niin vappassa muassa saatana eletä, että minun tietääkseni tämä ei mikään Pohjois-Korea ole, että siellä toisia kontrolloijia tai joku kontrolloipi jotta, että ja mitäpä sanoo, että katsojat siellä, niin missä se raja männö? Jos sinä olet parisuhteessa, niin pitääkö sinun selvittää joka vitu asia, missä sinä olet, milloin sinä olet, mitä sinä tiedät? Onko se silloin oikein silloin, että kun joka helvetin asia pitäisi informoida ja näin. Ja minä jos on parisuhteessa, niin jos minä otan jonkun kanssa kuvan tuolla, niin en minä sitä rupea selittelemään yhtä kellekään kyllä. Että. Olen niin itse ajatellut sitä just sillä, että nyt kun minä tiedän tätä videohommaa ja mitä tiedän, niin ei minun kannata olla parisuhteessa. Vittu, minähän joutun selittämään. Kun se on siinä sitten, että kun tuolla on aina niitä, kun sitten kun on aina, että joku haluaa kuvia miitessä tai missä haluakin, niin en minä vittu ruppee joka kuvan takia jollekin selittelemään, että minkä takia se on otettu ja blää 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 saatana. Mä nostin uutta proteiinia, kyllä olkapäät rupes kasvamaan. Vittu. Ei tarvii muuta kuin on massaa! Hiki tulee pelkällä paskalla käymisestä!